Mikko Siltaniemi ja Juha Hautamäki. Siltaniemi haastaa Hautamäkeä kovasti, mutta Hautamäki ei anna tilaa. Ohittaako Siltaniemi Hautamäen? Ei voi tietää, ei voi tietää. Meneekö Siltaniemi Mäkisestäkin ohi? Menee. Siltaniemi nousee kärkeen perässä Mäkinen. Kolmantena Juha Hautamäki. Siltaniemen johkona mennään perässä Jari Mäkinen ja kolmantena Juha Hautamäki. Jäänyt kolminkertainen Suomen mestari jälleen finaalista pois. Päätään viimeiselle kierrokselle, sitten lähdetään tilanteessa. Mikko Siltaniemi johtaa, Jari Mäkinen toisena, Juha Hautamäki kolmantena. Ai, siellä, mutta Juha Hautamäki pääsee kuin pääsee Jari Mäkisestä ohi. Jari Mäkiselle kävi pieniä ongelmia. Finaaliin samoin Juha Hautamäki. Jari Mäkinen joutuu jättäytymään pois finaalista. Siinä oli speedwayta parhaimmillaan. Se kun kädet tärisee. Noniin, just näin. Ja erän aika oli 61-52. Neljästila on varma vaikka mitä. Hienoa nähdä, että alkujen vaikeuksista Mikko Siltaniemi selvittää tiensä finaaliin. Samoin